Morjesta kaikille, se on Gorrella tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Tiny Tina's Wonderlands-videota. Tällä kertaa tämä video on huomattavasti toimintapainotteisempi kuin pari aikaisempaa videota, eli enemmän pelaamista, vähemmän puhumista, joka tarkoittaa siis myös sitä, että tulee varmaan vähemmän puhuttua ainakin asiaa tässä pelaamisen aikana. Elikkäs, homman nimi on sellainen, että nyt kun me ollaan päästy kaoselle vielä 100, niin tarkoituksena olisi mennä vetämään Extended Runia. Mä en oo ihan varma, monta huonetta tossa on, tässä Extended Runissa. Onko se jotain 13 tai jotain sinne päin, 15, jne. Mä en tiedä kuinka pitkä tää on. Tää on pidempi kuin normaali. Mutta ideana on se, että me mennään tänne ja otetaan sitten modifiereitä. Toivon mukaan saadaan edes niitä, niin sen mukaan, että miltä musta itsestä tuntuu. Mä toki haluan tehdä kaikki sivutehtävät luonnollisesti, mutta ei keskitytä niin paljon esimerkiksi mihinkään pääkallojen etsimiseen, vaan lähinnä siihen actioniin ja siihen, että päästään mahdollisimman nopeasti tää tehtyä. Mä en tietenkään yritä mitään maailmanennätystä tehdä, enkä mitään muutakaan tämmöistä, mutta suht nopeasti, että saadaan homma purkkiin ja sitten noin kvartseja totta kai. Katson kyllä. Vedän alueen läpi sillä lailla, jos jaksan, niin etin sehän, jos kvartsi löytyy. Mutta anyways, laitetaan se tosta päälle. Enter the chaos die. Mun muistaakseni se oli 100, olen aika varma, että se oli 100, mutta niin kuin tuossa mainitsin jo, modifierassa jos tulee, niin otan semmoset, mitkä tuntuu musta hyviltä. Koska mä olen kokenut sen paskan, kun jos saatat liikaa modifiereitä, niin se homma tyssää siihen. Jos et sä valmistautunut siihen. Eli siinä kohtaa, kun ottaa miljoona modifieria, se on vaikeeta, niin siinä kohtaa täytyy olla sitten ihan oikeasti tavarat ja skillit ja kaikki niin kuin kunnossa. Minä kuitenkin vetän aika puolille osasti tätä peliä, ja mun buildini ei todellakaan ole semmonen, mikä niin kuin pitäisi olla niin sanotusti vaikka jonkun YouTube-oppaan mukainen, vaan se on minun oma buildini, ja katsotaan kuinka pitkään mä pääsen. Me joko onnistutaan tai ei onnistuta. Se ei ole merkitystä. Mä yritän tehdä kuitenkin parhaani. Yritän nyt kaikki, niin kuin sanoin, sivutehtävät tehdä, jne. Ja näin. Kaikki, paitsi meleetä, en suostu tekemään, koska siinä menee koko... Siinä menee ensinnäkin elämän halu, ja mä todennäköisesti epäonnistun sen, ja siihen kuluu aikaa ihan turhaan. Pääasiassa me yritetään sähköaseella. Totta kai se tulee modifieri, joka antaa viholliselle immuunin, niin sitten me vaihdetaan... Oho, se meni maan alle. Tai. On varmaan kuollut jo. Mun pitäisi päästä. Tuossa on kurset crafti, mä vihaan kurset craftejä. Blessingsia kannattaa tietysti ostaa myös. Mä tee sitä! Tää on kyllä aika kestävä oikeesti. Mä en oikeastaan tiedä millä tää niin kun on niin kun tai mikä se heikkous on. Ei kai sen enempää. Mä en oo tätä tehnyt. Käydään nopeesti katsomassa. Tuolla ei ollut vissiin kvartsia. En mielestäni nähnyt. Mä oon kyllä niin perseestä ne hämähänkin. Tulkaapas nyt tänne sieltä, niin ei tarvi. On vähän tökkäs. Se on tää, kun peli on ollut niin vähän vasta päällä. Ai ai ai. Mä oon ihan fine, jos sen kanssa, että mä kaadun. Kunhan mä ton sivutehtävän saa tehtyä, se riittää mulle. Mä en näe kunnolla tällä vissä. No mut joo, taas meni niin helvetin tiukoille. Meinaa ei menenyt millään Tai siis, no kyllähän se siihen tulisi sivutehtävä, mutta meni kyllä taas niin saatana tiukoille. Ei voi kyllä muuta sanoa. Ei se mikään kauhean pikajuoksu ollut tämä encounteri ainakaan. What? Oh well, no se oli siinä. Täytyy mennä vaan. Mä tiedän kyllä, missä täällä voisi olla skulli. Mä sanon, että mä katon niitä. Tai mä en etsi niitä. Mä katon vaan, että onko täällä mahdollisesti sellainen paikka. Täällä voi olla. Tuolla ylhäällä jossain mun muistaakseni, mutta mä en tiedä, missä se itse pääkallo taas sitten on. Niin annetaan se olla. Täällä ei vissiin ollut ammuksia lisää noin. Mulla ei oo mitään muistikuvaa. Tää laski vissiin... Mä saatan olla väärässä, mutta tää laski vissiin elemental damagea.
Vai? Mä en aio ottaa sitä. Mä otan tässä kohtaa easyn. Mä saatan olla väärässä. Mut muistaakseni, että laski elemental status damagea. Niin kuin sanoin, saatan olla väärässä. Ei tullut modifieria nyt tähän, valitettavasti. Olen vähän harmissani. Sen sijaan me sitten otetaan tämä. Mutta mä pyrin ottamaan jokaisesta tämän eliterunin, koska... sit saa enemmän kristalleja. Ja se tekee hitusen vaikeamman tästä. Ehkä hitusen mä en varo. Finish enemies melee. No sen tehtävä voi kyllä sitten unohtaa saman tien. Ei tuu kesää. Ai. Elite super. No tää oli aika heikko, mutta se johtuu siitä, että tässä ei ole paljon vielä modifiereita. Plus tolle, se oli heikko tuolla sattuvasta. Sekin oli heikko. Mennään kattoon toi ensin. Siellä ei ole kvartsia. Ai. No pääkallot voi katsoa sitten, kun tää on loppunut tää kierros. Tuolla itse asiassa on. Yksi skullvaltti. Tää on kyllä kestävä kaveri. Nää muuten on oikeesti kestäviä, mä oon huomannut, että nää ei kyllä tuosta sähköistä välitä sillai kuinka paljon. Tossakin on tollanen. Mitäs die? Joo, melettäin en tuu käyttää tossa. Trollvitsit on perse, että niitä mä vihaan. Mä ammun ihan vitusti ohi käyttäen tota. Joo. Pääkallo on tuolla, ottaa tässä kohtaa. Ai, tekee kipeetä, kun sinä ammut minua. Täällä vielä jossain vihollisia. On ihan saatanasta! Mut tosiaan, onneksi tää on randomia, niin nää vihollisetkin on randomia, niin siellä ei välttämättä tule niitä pahimpia vihollisia. Mulla loppuu muuten ammukset, sen mä saan niitä lisää sitten. Ei oo tullut vielä tota ammushommelia kai. Jos tulisi jotain elementaalta magia edes, sekin olisi ihan kova. Katsotaan nyt sitten vähän ympäristöä. Otetaan noin nyt tosta. Katsotaan sitten. Tää on tästä saatana kiertelemistä. Tossa on tollanen. Se pääkallo on tuolla. Tähtäsin tahallani sen takia kauan, että ihmiset näkee missä se on. Jos heillä on vaikeuksia löytää toi. Mä joudun katsoa tän netistä, että missä toi on, koska mä en löytänyt sitä. Toi on ensimmäinen pääkallo, mitä mä joudun katsomaan tietoa netistä. Se täällä. Oh, ja se pääkallo on tuolla. Tää on toinen, minkä mä joudun katsoa netistä. Mä en vaan löytänyt sitä. Mä katoin tätä ympäristöä ja mä en kattonut tonne mäen päälle ollenkaan. Oh well. Seuraava sitten. Mua nyt vähän kyllä huolestuttaa. Ammus. Ammusmäärä, mutta... Ei kukaan olisi vaan tiputtanut ammuksia tänne. Ei. Oh well, jatketaan sitten matkaa. Mulla ei kyllä yleensä ole näin montaa ammusta vielä mennyt tässä kohtaa, mutta... Se johtuu varmaan siitä, että... Missä aikaisemmissa yleensä on ollut se, että mä oon saanut niinku... Ei! Mä otin väärän. Mun piti ottaa... Mä en oo tottunut painaan X:ää. Siis toi on todella versestä, kun toi tulee automaattisesti. Toi... Painettua E:tä. Mut se on just tää perus... Jäljää. Vähän automaattisesti painettua tätä E:tä tosiaan. Mun sitten olisi kiva, jos se olisi aina siinä se... Kerran kun otat elite, niin se on automaattisesti aina elite. Kyllä sen huomaa sen värin sitten meinaan, että jos se on punainen. Tää on kyllä oikeesti vähän ikävää, että minkä takia näin ei anna ammuksia nyt. Tän tänne. Tää on kyllä vähän sakke nytten tosta. Ai. Täytyy olla vähän tarkempi ja keskittyä paremmin. Tämä keskittyy ihan hyvin. Ai niinku, tossa on toi seinä. Hyvä lemmikki, sä pystyt siihen. Ei siinä kovin kauan kestänyt, että sä tulit. Mä ennäsin vaan kuolla. Ei mulla muuta hätää ollut siinä vaihtelua.
I was just about to die. Mennäänpäs kattoo. Onks täällä noita? On tuolla toi yksi kristalli. Kristalli on siellä. Tähtö ei vieläkään tuhoutunut. Tää encounteri on melkein valmis. Tää on ihan pullo sitten. Tää nyt on vähän ikävä. Aho, vielä saitokin. Anteeks, mitä? Hetkonen. Aa, se laski sen... Laskiks se ton viholliseks ton tolpa? No toi on vähän... Mä en oo tajunut tota, että toi lasketaan viholliseks. Mä en oikeesti tiedä. Mitä ihmettä? Se laski sen viholliseks. Katsotaan nyt pääkallot nopeasti, jos täällä on semmoset paikat, mitä mä voin tietää. Mä en tiedä, onks täällä itse asiassa, mutta täällä voi olla. Täällä on. Yksi pääkallo, jos on täällä. Jännässä paikassa. Mut joo, toi oli kyllä... Mulla oli yksi kvartsi vissiin sinne nyt sitten. Olisin halunnut maksimoida sen avulla kristallien määrän, mutta... Mä en tajunnut tota, että se laskee ton side-objektiiven tolpaankin niinku viholliseksi. Täytyy muistaa ottaa se elite. Ei oo tottunut painamaan sitä X:ää. Nyt otetaan tämä. Sitten tosta Ultimate Elite. Ja sopetella tähän, että tekee, niin kuin ottaa aina eliten, niin sitten... Nyt muistais varmaan paremmin. Mä en tiedä, mikä toi nasty filmi on, mutta... Olisikohan täällä nyt jotain? Ei, täällä on vain jotain defensea. Ei tee tuolla mitään. Tuolla on ekstra elämä ja elite tuollainen, ei! Eikö ei se ollut purset? No. Ai. Tätä meleetäkin olisi kiva päästä käyttämään, niin säästyy sammukset. Täällä tulee muuten ihan hyvin varmaan ammuksia, koska ei nää vissiin... Ah, tossa on tuo ribuli. Kaaduin jostain niinku instana jostain. Okei. Mä en nyt aio kyllä käyttää. Mä teen tälle. Näin. Mä teen näin. Miksi ne viakat muuten tuhoutuu? En mä ladannu asetta. Halo? Kovitapeli. Oot kyllä... Mulla oli muuten viimeksi tän kanssa ongelmia, mutta musta tuntuu, että mä käytän väärää asetta. Mitäs käyttää jäätä, koska toi on ehkä luuranko. Ehkä? Ei? Eikö? Unohtakaa sitten se. Unohtakaa. Enää näin. Ei. Mä nyt oikeesti ihan... Ei, mä käytin väärä asetta sinne. Piti käyttää tätä. Noni, nyt on oikein. Nyt juuri näin. Niin se nyt taas meni. Älä jumalauta ja... Toi on kyllä tän saatanan persedekä. Minä lähden karkuun! Oh my god. Mä strukkalasin tän kanssa viimeksi ihan saatanan kauan. Mutta se johtui ihan vaan siitä, koska mä en suokannut tota vihollista. Nyt mä yritin suokata sitä, mutta kun mulla on aseet semmosessa järjestyksessä, että mä en muista ottaa oikeeta. Nytkin mä otin ekalla kerralla mielestäni sähkön, vaikka mun ei todellakaan pitänyt ottaa sähkö. Et saa olla kyllä aika tarkka näiden aseiden kanssa. Tää on kyllä todella harvinaista, että peli ei oikeesti anna mulle taaskaan niinku ammuksia. Siis noita niinku on isompaa kapasiteettia. No ei kai siinä sit. Ekstra elämää tuskin tarvin. En mä tiedä, voi olla, että mä tarvin. Otetaan nyt noi kaikki tosta. No tosta ei ole mitään hyötyä juurikaan. Mutta otetaan joku hyödyllinen, koska... ei täällä, ei kyllä oikein oo mitään semmoista. Max Party vois auttaa, mutta... Tossa on muuten noita. Tota noin. Tämäkin reductionin. En mä tiedä. Mä otan mieluummin Gandamakea vaikka sitten vähän se. Nyt oliko? Nyt on toi. Otan vaikka sitä sitten. Ja Elemental Overflow, sen mä voin ottaa. Nyt ei tullut tota, mitä mä olisin halunnut. Tästä otetaan Elite.
tää randomized tää extended on mielenkiintoinen siitä, koska sä et tiedä mitä sulle tulee. Nyt mulle tuli toi standing tuossa alueella. Missä vituussa ne alueet on? Aloo? Alue? No ylhäällä molemmat. Voi jumalauta. Toivottavasti ne... No, ne harvoin on täällä ylhäällä. Toivottavasti ne tota osaa tulla tänne. Mut tää on vähän persiasta vaan kun... No niin saa! No, täällä ei oo vielä mitään pahoja modifierejä, että siinä mielessä tää ei oo huono homma. Tää kuollu sitten vieläkään. Tää nyt näin sitten. Mä olisin voinut itse ottaa sitä damakea, mutta I don't give a fuck. No niin, tulkaas tänne. Mä ihan turhaan hakee noita vihollisia, koska mä haluan oikeesti saada noin sivun tehtävä. Okei, okay, sä oot tommonen monttu. Oot immuuni sille silleen voi. Mitä on merkitystä? Rataan toi ase, tossa on toi kaveri. Itse asiassa rataan toi jäsenetkin, toi vaarallisempi. Toi on, tulee tohon viereen, niin se on vaarallinen. Mihin noi ammukset jää jumiin? Halo? Näittekö, ne on tossa ilmassa? Noinko tossa saatana mun kumppanissani kiinni silleen? No nyt ne on tossa. No, ihan reilu peli. Mutta hei, mun pitäis kattoo nyt, onks täällä kvartseja. Täällä ei mun mielestä ole. Tai, mä en muista. Yksi kvartsi on tuolla alhaalla, jos on. Ja tuolla. Yksi on tuolla ja yksi voi olla tuolla. Täällä nyt ei nopeasti katsottuna näy. Tossa toi on. Sori, mun täytyy mennä tänne, koska mun täytyy saada sivutehtävä tehtyä. Hyvä, että tulit siihen. Sopii vasten. Tapettavaksi. Jaa, se oli siinä. Hyvä. Ai, vataan sähköä jostain, nyt on ihan suotanas. Ammukset. Kaikki luutit täytyy katsoa, koska sieltä saattaa tulla haulikon ammuksia, niitä mä tarvin. Toi on vissiin se, mitä mä olisin halunnut vai? Kyllä, sen mä ostan. Se nyt paljon maksaa. Täällä alhaalla olisi ehkä voinut olla vartsi, koska mä en oikeesti niinku niitä kaikkia sijainteja muista. Tuolta saa Skull Vaultista kristalleja. Tossa on yksi Skull Vaultti, se on tuolla. Katon nopeasti. No, mennään nyt tähän. Tää on yllättävän hidasta ollut, kyllä sanoo. Tosin se johtuu ihan siitä, että nämä tehtävät pakottaa osittain siihen. Tossa ei ole nyt Skull Vaulttia sitten. Niin. Täytyy muistaa ottaa nyt sitten toi. All to make elite. Modifiereitä ei nyt tullut kovin montaa. Tai on ihan niitä tullut vissiin, mutta ei oo niinku sillä. Aha. Meleetä vai? Voitte vaan haaveilla, että te kiisimis. Ei oo tulossa sellaista gorrelia ei oo tulossa, joka tekis melee. Tässä kohtaa. Oi kaveri on nyt vähän kestävä. Mikä on immuuni silloin? Jää vissiin vai? Ei sillä jää tuolla. Auts! Mihin mä kaaduin? Tule tänne. Just näin. Kiitos! Oh shit. Ei, mene pois. Ei. Mä täytyy katsoa, onks täällä kvartseja? Noitakin pitäis ampua vaan rohkeasti jäällä, niin kuolis heti paljon nopeampaa. Mutta nyt aika heikkoja silti, kun ei tässä mitään hulluja murikiereitä ole käytössä. Tää lattia vaan tämmöstä laavamaista, niin tää on ihan peräseistä. Juu, se tuli feilattua siinä. Tuolla muuten toi. Tuo, mutta... Mulla ei ole nyt muistikuvaa tarkalleen, missä toi oli. Olisiko se ollut täällä ulkopuolella se pääkallo jossain? Olisiko täällä kiven päällä ollut jossain? Oliko? Joo, tossa. Mun ei pitänyt näitä kyllä etsiä, mutta... Mä nyt haluaisin...
sen. Mulla on sellainen muistikuva, että se on tuossa jossain lähellä. Toki tässä voi olla sekin, että mä en ole sitä koskaan tuhonnut. Se on mennyt vahingossa, tai olen tuhonnut, se on mennyt vahingossa. Tossa. Joo, en muista kyllä tuhonne, niin tota... Ei ollut mitään muistikuvaa. Todellakaan olet tuhonnut muuta kuin vahingossa. Ja, no ei siinä kovin kauan mennyt löytää sitä kylläkään. Mennyt tonne ensin. No niin, antakaas niitä saatanan ammuksia nyt. Sitä ikinä tiedä paljon ammuksia tarvitaan esimerkiksi bossilla ja mitä modifiereita voi olla lopussa. Ja eliitejä on ihan hyvä ottaa senkin takia, koska sitten on varaa tietysti ostaa näitä. Enemmän näitä. Onks nää blessingiä nyt nimeltänsä? Tää voi olla varmaan jossain... Mulla on varmaan mennyt tää ohi, mutta... Toi me kyllä jätetään. Sitä mä enää laitsimaan. Mulla ei mitään muistikuvaa tostakaan. Koska aion pitää mahdollisimman paljon lupauksestani kiinni. No niin, sieltä tulee modifieri. Mahtavaa. Mitäs täällä pitää tehdä? Vain kiitos se antoi tämmösen. Mitä se saatanan pylväsen taas? Mä oon niin vitun sokea kyllä. Mä tuon. Tuhotaan se ihan ensimmäisten ettei se jää. Sit menee mennään helpot pisteet jää sitten saama. Toi on kyllä kestävämpi toi statua. Noita mä vihaan noita käärmeitä. Tää tulee varmaan noita vitun pahoja noita. Menkää sut sitten vittu hun siitä. Mun täytyy tuhota tämä. Let the magic begin! Tää on ihan vitun kestävä. Ihan vitun kestävä. Siis oikeesti. Mitä? Ei se sun noin kestävä. Mä ymmärrän, että ase on ehkä väärä, mutta ei se... Niinku... Se oli ihan sairaan kestävä. Olisiko täällä nyt jotain semmosia mielenkiintoisia hyviä asioita, mitä voisin ostaa? Peltamahkialla en tee mitään. Ai! Hetkonen muuta. Sun luoja on jossain. Elossa vielä. Oho, jumalauta. Tää on kyllä peräisesti tää siis. Liuska. No sieltä tuli onneksi ihan suht helppo boss. Mini-kirvia! Ouch. Mutta vähän tällaista. Tuu, sinä voit kyllä oikeesti kuolla sinne. Hyvä. Juuri tota mä halusin. Oho! Tuollakin on näemässä. Kiva ammua noin mata ohi. Oho! Mä en nyt taas kuin mikä mut kaato, mutta... Aivan teikin. Aivan, että on tommonen perse. Kuolettava. Tossa on ammuksia lisää, herranjestas. Kiitos. Kyllä noilla kristallimäärillä voikin ostaa. Tietämättä kylläkään siitä, että mikä lopussa odottaa, mutta... Tossa, onks täällä nyt semmoista? En mä niitä ala etsimään. Täällä olisi voinut olla mun poistaakseni. Mulla ei vaan mitään hajua siitä, missä se olisi, että se pääkallo. Välttämättä. Joo, niin kuin sanoin ennen. Ei lähdetä nyt niitä etsimään. Tuolla muuten on puttia, ne pitää hakea. Se saa ehkä ammuksiakin. Ei tosin haulikkoa nyt näemme. Loppu tässä. Ei haulikkoa. Sakje. Joo, toi me otetaan. Ja eliitti taas. Mä haluan tänne välivaihe taas. Sitten saa ammuksia. Tän onnistuu. Ihan pitu kova. No!
Noi on kyllä kestäviä ne trollit. No, Dark Maxikille immuuneja vissiinkin. Noi on vittu kestäviä. Mun täytyy oikeesti ampua tarkkaan, koska mä en saa tuhlata ammuksia tällä hetkellä. Mun täytyy selle levitä täällä. Mä saan sitten ammuksia lisää tämän jälkeen. Muuten käy vitun huonosti. Katsotaan sitten, kun bossi spavenaa, niin sitten tota... Ops. Au! Niin sitten tota... Juu, sellainen siinä kyllä. Siinä on bossi. Kyllä se on immui. Se on... Tykkää jäästä vaan. Tai vihaa. Hetkonen, onko se resi... jäälle resisti vai? Mitä se nyt on? Halo? Missä se on? Mistä? On se on tossa. Kun kaikki vaan tulee mun perässä, niin... Mitä se on immuuni? Saa nyt sulla tällaista. Olle se näyttää, mitä ihan saa. Tossa. Siinä! It's all clear now! Oh no no. Se on immuuni jäälle! Älä jaksa. Hyvä, kiitos. Missä se taas on? Tuku tää vaihtelee paikkaa koko ajan, tää on ihan jutun persestä! Mennään sitten... Missä? Aha, okei. Mulla on... Ei! Mä käytin väärää asetta, totta helvetissä tää meni vituiksi. Ai mun kumppanikin kaatu. Ei vittu. Mä käytin väärää asetta taas. Tämä meinaa sillä, että kun mä en suokkaa sitä vihollista, niin tää meni päin vittua. Eli suunnitelma, mä ammun sitä myrkyllä, sit mä ammun sitä sähköllä. Koska vissiin se ei... Ja sit sillä on täydet. Noin kiva homma. Mä en nyt nää... Siis vittu sä olet mulkku, älä vaihda paikkaa koko ajan. Siis toi on niin vitun rasittavaa. Ei noissa välibosseissa mitään muuta vikaa, mutta toikin on tommonen, että minä vaihdan paikkaa. Vois mä muuten tuhota nää? Mitäs mä... Tuleeko näitä loputtomasti? Voiko mä tuhota nää kaikki? Näitä saattaa tulla ihan loputtomasti, mutta vihollisena aina parempi. Ei, mä en voi nostaa tota, koska otan vitusti damaki, jos mä teen sen. Kaaduinko mä välittömästi tuohon? Kyllä mä näin mä kaaduin sitä. Vihollisia, kiitos, jossain. Joo, ei tota, tää ei oikein nyt. Tulee hetkellä apua. Pois. Jos toi vammainen pysyis paikallaan, niin se olisi paljon helpompaa, kun se ei pysy paikallansa. Se on tuolla niinku... Se vaan niinku, nytkin se teleporttas mun viereeni taas tuohon. Sulta, hei moi, näin tulin tähän. Oh moi. Ei, minä joku. Ei, tää ei ole vaikea, tai mahdoton, mut kun... Mä en pääse ton pimppuun. Yksinkertaisesti. Siis tää persereikä on niinku, tässä nyt mä teen tälleen. Mä teen näin. Okei. Okay. Ja sitten katos taas, niin pääsen näin. Mihin se meni? Elää jaksa, se kaatu toi kaverikin. Ei. Ei, yksi... Tässä pelissä on myöskin... Ei. Se sä nyt oot taas. Se kuoli. Se kuoli onkin status-effektin loppujen lopuksi. Mut siis... Mä oon strukkulannut tämmöisessä ennenkin. Mulle ei tullut tätä vastaan vielä niin kuin sillä, että mä olisin tässä strukkulannut. Mutta toi... mulla on se täysin epäselvää se, että spavanaako noita vihollisia loputtomasti myöskin, jos mä en tapa tätä bossia. Jos spavanaa, se tekee tosta helvetin vaikeen. Siis ainakin näillä aseilla, mitkä niin kuin mulla on. Kun toi, siis mä vihaan kaikkia teleporttaavia paskiaisia tässä pelissä. Ja toi ei ollut poikkeus millään tavalla, niin kuin varmaan huomasitte.
Olisi niinku rohkeasti vaan siinä naaman edessä, niin mäkin voisin tehdä sitä damakia. Ja nyt mä joudun periaatteessa niinku ostamaan tämänkin tästä. Ihan varmuuden vuoksi. Tulee maksaa kyllä ihan helvetin kalliiksi tuo seuraava vissiin. Astarot ihan varmuuden vuoksi yhden, mä en tiedä kauan tänne mitään kestää. Elemental damakki maksaa noin paljon. Tää on refila ammu kuitenkin. Täällä ei voi ostaa ammuksia lisää. Critical damakki olisi ihan vitun kova. Maksaako se saman verran? No. Mutta koska mä käytän elementaala-asetta, niin... Tai elementaaleja, niin... Pitäisikö mun ottaa toi? Otetaan se. Mä tietysti haluaisin vetää tätä sillä, ettei mun tarvitsisi paljon käyttää noita varoja. Tota mä en nyt ota, siinä on just se, mistä mä en tykkää. Muistaakseni, jos ihan väärässä on. Valitaan. Munifieri tulee taas. Muista mä oon koko alueen katsonut jo. Let's go. Mä en kattonut mitään miinuksia mulle tuli, mutta mieluummin mä otan tämä. Aika helpolla pääsen taas näin mä kun... Riippuen mitä vihollisia täällä on. Täällä on skeletoneja vissiin. Ehkä ole niin! Aha, se on immuuni tolle, koska vedetään täällä. Ei itse asiassa vedetään jäällä, koska... Vedetään jäällä, koska... Nyt ei nää. Kiitos. Vaan kaatua tämmöseen taas. Siis tääkin on ongelma tässä, että sä et siis seistä näissä ympyrössä paikalla. Sun alle tulee koko ajan tästä paskaa tulta modifierin takia. Ja niin kun sä joudut hyppimään tyyliin, koska jos sä haluat nää tehtävät, sivutehtävät tehdä. Että tää ei oo tosiaankaan mitään niinku piece of cake semmoista, että juostaan vaan. Sen takia mä halusin tehdä tästä videoa, koska mä haluan testata itseäni ja se on tämä video. Videon teema. Voitko nyt vaan kuolla? Kiitos, paskiainen! Mun pitäis tässä alueella seistä ja mun pitäis päästä katsomaan, onko tuolla jossain noita kvartseja. Alhaalla voi olla jos jossain. Tulepas paskiainen tänne, mikä on mun osuus? Ai. Tuhan mä tästä, tän tehtävän saisin vaan tehtyny, mutta mä voisin liikkua vapaammin. Ei paljon puutu enää! Voi, ei siellä joku tommonen. Joka löi mua tämän karhen. Taas vähän tosta sitten tolleen, joo kyllä just näin. Mitä sinä onkaan sinä? Kiitos! No, mä en nyt päässyt sitä kvartsia nyt sitten katsomaan, kun se tehtävä tuli siinä samalla, mutta kyllä mä nyt mieluummin ton otan, kun kvartsin rehellisesti sanottuna. Tosta saa enemmän mun mielestäni kristalleja kuin kvartsista. Tällä nyt ei näyttäisi olevan, tai... Juu, ei täällä ole tota... Skulvauttia. Onko täällä sitten muualla? No ei, sillä on merkitystä. Mä kerään nyt vanha kristallit talteen. Täällä käy... Täältä paikastakaan mä muistan, että täällä olisi kuulvaltio alhaalla ja sen mä oon katsonut jo. Voita saisi ostettua lisää elämää, mä en kylläkään tiedä. Tiedä haluanko mä käyttää siihen varojani. Men katsoa paljon se maksaa. Outs! Ei pysty. Ammuksia voisin oikeesti ostaa. Vaikka sekin on vähän tyhän. Ei. Tästä nyt ainakin pari tonnia jäisi käteen kristalle, jos mä loppuun pääsen, olisi ihan kova. Ja toi ehdottaa taas tota samaa. Mä enää jo ottaa sitä. Save your timer is reduced. Oh. Ei veleetä. Voi, ei. En mä olis kyllä halunnut tätäkään, mutta... Tätä nyt. Mikä sinä olet? Nimikki. Ne kuolee aika helposti, mutta...
Ai se imee tolleen puoleensa. Kiva tietää tässä kohtaa peliä. Tule nyt saatana nopeasti sieltä. Tule. Siis mitä vittua? Tää on tämmönen kaveri. Tää kyllä tekee ihan kivasti damaagea. Ei siinä mitään tää minuutti. Mä nyt ihan oikeesti on vähän niinkun... taas maassa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä vittua? Se kaikki tapahtui tossa ja äsken ja mä epäonnistun side-objektive. Haloo? Nyt mä ymmärrän, mä kaaduin. Tästä tän takia. Voi vittu. Okei. Okay. Tää oli oma moka. Eli toi paskiainen imas mut tohon lätäkköön joka vitun kerta vissiin. Okei. Okay. Koska mä en halua kuolla joka kerta tohon lätäkköön. No okei, tehdään tämmönen juttu. Mä käyn tän alueen läpi. Tää on tohon tilalle joku muu. Ja mulla on ensin, katsotaan mikä mulla oli. Ascended, Max Vark ja tommonen. Itseasiassa tota ei voi laittaa tilasta. Tää tulee semmoinen, mistä saa helppoa. Mennään tää alueen läpi. Joo, mä oon oikeesti mietin, mikä mut tappaa instana koko ajan. No vittu toi saatana lätääkkö. Ei noin viholliset mitään paskaakaan lämää tehnyt. Mä en uskalla tohon legit mennä edes. Mä en uskalla oikeesti mennä tuohon. Ei ai se niin paljon tietenkin damake. Se tekee vaan muhun paljon, koska mulla on toi saatana. Toi. Yks HP. Niinku. Ei vittu. Mä olin ihan varo, että mä saan sivut. Tää vaan ainakin tehdyks, mutta en saanut. En saanut edes sitä. Oliks toi jotain iso lätäk? Oli ihan vitunis. Joo, tää on itse asiassa muuten... Mikä paikka tämä on? Tää on tosi tuntematon mulle. Mä oon ihan niinku... En vitsaile. Tätä on tullut mulle tosi harvoa. Täällä on niinku... kuolleita vihollisia. Niinku, en mä ois ollut täällä. Mut se pyörimyrsky on sitten varmaan osannut mennä tonne. Tossa olis tommonen, mutta... Mulla ei oo mitään hajua, missä toi pääkallo on. No, ei sillä ole merkitystä. Mut niinku mä sanoin... Jäi. Ainoastaan ammuksia. Kyllä sitäkin. Siitä päätetään. Nyt mä otan sun kilve Glassmorin takas. Ja armori. Oli vissiin tää. Tossakin on semmonen. Kiva vaan, kun mä en tiedä missä ne on. Siitä nyt menettää taas sitten pääkalloja. Toivon, että voi tietysti olla vaikka tuo ulkopuolella. Sitähän ei voi tietää. Ihan mielenkiintoinen paikka. Mä en muista tämmöstä. Tosi harvoin, todella harvoin tullut täällä käytyä. Mikäs? Otetaan toi aseet tosta varovasti. Hold to make me. Noin. Kuka on pitkä tää oikeesti on? Mä nimittäin. Niinku mulla ei mitään hajua. Mä yritin netistä katsoa, mutta mä en oikein selvillä. Do finish with melee. Finissaa yksinäs! Ala anna. Joo, toi kelpaa ihan hyvin, mutta ei sitä vitun. Sitä perse rikki. Ei tollasta! Mä vihaan tota! Vihaan tota vittu! Toi on ihan vitun ärsyttävä vihollinen! Mä en halua seistä vedessäkään. Ootte liian kaukana mummakuuden. Mikä on pitkä? Tos. Tulo tekee paljon damakeita yks! Onks täällä yli lisää? Ei ansoihin! Tossakin on anso. Vittu, täällä on ansoja joka paikassa. Siis, onks täällä mitään muuta kuin ansoja? Siis tossakin on ansa. Miks tää on tehty näin kaoottiseks? Sinun olkka vihollinen, sä oot myrsky. Eikö on tässä vihollinen? Mistä sinä tulit? Vaan tuli mun eteeni. Silloin, moi, on tässä huomattu. Mutta what? Hetkonen. Miksi teihin ei teho jää? Kysymys. Merkki. Ai niin, tosi immunen ei jäädä. Mä
täysin immuuneja ja siksi ei saa seistä paikalla. Jaiks! Liikkeessä on pakko pysyä. Se johtuu tosta saatanan laavajutusta. Sähköllä vähän speedia, niin vihollista ei osu. Ainakaan niin. Paljon. Sen takia tässä sähköase on mun lemppari, kun sitä speedia saa, niin siinä saa pientä defensea sen lisäksi, että... Mulla on tietysti toi killpi, niin... Aika iso, mutta se ei aina riitä, Se on killpi, ei takaa selviytymistä. Tässä on mennyt aika helvetin kauan, mä kyllä tiedostan sen jo kauan, mitä niin kuin pitäisi mennä. Et netissä näin se kaverin, ketä oli vetänyt tän... Siinä oli muutama blessing ja se oli vetänyt eliten ruumeja ja... ...voitettanut aika ihan ok. Ja sehän on aika pahoja muditiereitä ja... 30 minuutissa vetänyt tämmösen extendedin. Muistaakseni se oli extended, mutta... 30 minuutissa. Niin ei tarvitse kovin moni pystyä, jos ei ole varusteita. Niin mulla ei todellakaan tuoleen sen varusteet. Okei. Okay. Antetaan... Aha, bossi tulee etu. Mitä mä selitän taas? Eikö joo, tulee. Bossi tulee vissiin tässä kohtaa. Tien. Jaa. Meillä kävi ihan vitunmoinen tuuri. Me saatiin yksi helpoimmista bosseista. Niin kun meillä kävi ihan helvetin hyvä tuuri. Siis ihan helvetin hyvä. Tätä parempaa tuuria oikeesti ei varmaan voi olla. Mä olin ihan varma, että sieltä tulee joku paha. Ei sitten. Vedetään tää tällä nopealla taktiikalla. Onneksi saa tulelle immuuni. Ei haittaa! Onnekaan! Ja vähän tollasta ja tollasta ja tollasta ja tollasta ja virtaista. Vähän lökätään meleetä, kun ollaan tosiaan hulluja ja hurjia kamerata. Miks sä lähentelet mua? Se törkeetä. Mut joo, tosiaan, mähän en tiedä kauan sillä kaverilla, tai siis mikä bossi sillä kaverilla esimerkiksi on tullut siinä vastaan, kun se on vetänyt sitä extended runia. Et sillä on ihan hyvin voinut tulla tääkin bossi, mikä mulla on, tai joku muu helppo. Tässä on kuitenkin muutama suht helppo, tää on kyllä ihan helposti, niin kun heittämällä helpoin. 27 000. Ensimmäiseksi... Extended Runics. Tai mun mielestä tää on ensimmäinen. Ainakin level 100. Itse asiassa mun mielestä tää on ihan ensimmäinen Extended Runi. Niin... Niin kuin mun mielestä ihan hyvä. Mä en tiedä, onko näillä mitään merkitystä näillä prosenteilla. Onko nää niin kuin... Tässä on vissi jotkut ehkä piilotetut leaderboardit. Niin... Top 50%. Ei se paljon kyllä vaadi. Varmaan top 2%. Onko sitten niin crossplay, vaikka se cross-platformi, mutta who knows, ei vissiin taida ollut. En tiedä tästä asiasta, en sano sitten se enempää. Enkä välitä oikeastaan, koska tämä ei ollut speedruni, se ei ollut tässä ideana. Tarkoitus oli testata itseäni ja näyttää teille, millaista se voi olla, kun vetää extended runin chaos level 100. Eli extended runi on randomized runi, mutta hitusen pidempi. Ja sitten se, että tässä on tosiaan... Mä otan Elite Roomsia ja yritin ottaa mahdollisimman paljon. Mut niinku tää kertoo siitä, kun ensimmäinen ruumi ei voi olla Elite Roomi, eli olisiko tässä nyt sitten 10... Mä jätin yhden ottamatta, niin olisiko tässä nyt sitten 11 huonetta yhteensä? Olisiko tässä ollut 12? 12, jos lasketaan bossikin. Jotain sinne päin. Kuitenkin. Side objectiveja tuli mikä tuli, sille ei voi mitään, koska... No, sille vaan ei voi mitään, kun jos sieltä tulee meleetä, niin... Antaa olla. Jos sieltä tulee se tulipallon ruokkimistehtävä, niin se on kans yhtä vitun tuskaa, mutta sitä ei onneksi tullut. Välillä mun täytyy myöntää, että toi alueella pysyminenkin on aika tuskaa. Niin kuin te huomasitte siinä, mähän feilasin sen alueella olemistehtävän ihan totaalisesti, kun mä kuolin sinne lätäkköön varmaan 2 kertaa. Ja
Mä olin ihan varma, että mä olin siellä alueen sisällä, mutta en mä ollut, ja sitten failsin siinä. Enemmän killsia 138, badass killsia 19, critical killsia 24. Shotgun killsia 38. Ai mitä, mä sain shotgun killsiäkin tässä. Yleensä mä en saa. Yleensä sieltä tulee lightning killsia 71, poison killsia 16. Nää vissiin on... Ei nää lemmikin tappoja, mä te laskeksä. Fire killsia 28, vaikka en käyttänyt tuliasetta. Frost killsia 9. Mä ymmärrän kaikki nää, paitsi tätä. Millä mä oon tappanut ne tulella, mutta... Tai se on joku ympäristöllä oleva joku tynri, jne. Quartz Destroyed, vaan 6 kappaletta. En sen enempää. Kristalleja käytetty 15 tonnia. Mä en muista, mitä sen kaverilla siellä Redditissä oli näitä käytettynä. En muistanut katsoa yhtään. Mut joo, enemmän mulla vissiin oli eliitiruumia kaiko sillä. Mä en oo ihan varma. Vai oliko siellä 10 vai oliko se 7? I don't remember. Legendaries Collected. Joo, tommosta. Siinä näkyy vielä Blessingsit. Mä otin sieltä Gundamagia ja Elemental Damagia ja... No, Elemental Damagia 2 kertaa ja Ammo Capacityä 2 ja... Extra Lifein 1. Jotain loppujen lopuksi en tarvinnutkaan. Eli menetin siinä kivasti kristalleja ihan turhaa. Easy Curse, Medium Art, Medium Easy ja Medium. Mä olin saanut 2 kertaa tosiaan sieltä sen... Hardin sen dot-hommelin. Mä en vaan muistanut, mikä se oli. Mulla on vahva veikkaus siitä, että se oli status-elementaalin tämäkin laskeminen, mutta voin olla väärässä. En sit oikeasti halunnut ottaa sitä, kun ei sitä, mulla ei ole mitään hajua, että kuinka pitkä tää tulee olemaan, niin ei sinne tullut noin pitkä. Jatkossa voin ehkä jopa ottaakin sen, koska niin kuin huomasitte, niin olisi aika kaoottista ja otin perässä sen paljon, mutta kyllä sit loppujen lopuksi selvittiin, kun osaa ottaa just näitä ostella blessingsia ja osaa ottaa oikeita kursseja, ei niin kuin ole silleen vaan, että no otetaan ne vaikeimmat, niin kuin minä otin siinä special eventissä. Tälleen voin tässä kertoa vielä. Otin sen special eventin, jossa on vissiin joku, sitä nyt ei enää ole, mutta kai. Siinä on joku 30 päälle huoneita ja otin vaan kaikki vaikeimmat modifierit ja sit se koko homma kusas sinne johonkin huoneeseen 10 tai jotain sinne päin. Yhden minibossin taisin sinne päästä vetämään, niin itseäni ammuin jalkaan. Joo. Ihan odotettu aika, kun miettii sillä lailla, että mulla menee niissä vähän vajaa 20 minuuttia tuommoisessa kaostriaalissa mahdollisesti. Ottaen huomioon, että siellä mä en ota eliteruumeja edes, vaan mä teen tehtävät ja jne. Mä vedän ihan tällä ilman. Suurempia vaikeuttamatta sitä liikaa, sanotaan näin. Otan totta kai modifierit, hardit ihan kristalleita ajatellen, mutta oh well, ei sit sen enempää. 40 minuuttia, vajaa 40 minuuttia, olen ylpeä itsestäni. Yleisesti ottanut on ylpeä siitä, että pääsee loppuun asti. Ossi olisi voinut ehkä hitusen haastavampi, mutta me ei voida sille mitään. Ja koska niin kuin sanoin, tää on toimintapainotteisempi, mä höpätin tässä lopussa taas aivan liikaa, niin mä päätän tämän videon tähän, ja luuttajat ette tuu näkemään valitettavasti, koska tuskin ketään ne oikeasti kiinnostaa. Sieltä tulee, mitä tulee. Kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään jollain muulla videolla seuraavalla kertaa, eli nähdään siis silloin, joo. Ensi kertaan, se on moi!